No niin, huomenta kaikille ja tervetuloa tähän aamuwebinaariin. Pelkäätkö virheitä kokeilukulttuuriprojektihallinnassa? Erinomaisen mielenkiintoinen ja vähän erilainen aihe, mitä on totuttu täällä meidän PRY:nkin webinaarissa kuulemaan, että todella, todella mielenkiintoinen aihe. Niin kuin tuossa sanoin, niin mun nimi on Anna-Maria Mäkelä ja olen PRY:n toimitusjohtaja ja saan olla tänään nyt sitten mukana tässä Terhin ja Mikaelin aamuwebinaarissa hostina PRY:stä. Pelkäätkö virheitä kokeilukulttuurista? Kokeilukulttuuri ja virheiden pelon vastalääke. Ja kyllä mielenkiinnolla odotan Mikael Pakin ja Terhi Ahon esitystä tässä. VTT:llä tartuttiin härkää sarvista kiinni niin sanotusti, ja miten tämä sitten käyttöönottoprojekti aiheesta on mennyt, niin Mikael sitten meille siitä kertoo tässä ihan tuota pikaa lisää. Ja sitten Terhi on kirjoittanut kirjan Kokeilukulttuuri, johda kasvua joka päivä. Koforen ketterävalmentajana toimii hän myös, ja siihen kirjaan pohjautuen tietysti myös tämä webinaari tänään. Itse luin sen tuossa joku aika sitten ja oli todella mielenkiintoisia keistarinoita kokeilukulttuurista, mutta päästään siihen ihan tuota pikaa. Terhi, ole hyvä. Yes. Tervetuloa munkin puolestani tähän webinaariin ja kiitoksia Anna-Marialle, kun pyysit meitä tänne mukaan. Tosi mukava olla tänään puhumassa vähän kokeilemisesta ja kokeilukulttuurista ja myöskin siitä ehkä sitten tämmöistä epävarmuudesta, epäonnistumista siihen liittyen, että miten sitä voi kääntää sitten positiiviseksi. Mutta mennäänpäs tuonne aiheeseen. Me Mikaelin kanssa tämän päivän agendaa vähän mietittiin, niin aluksi minä kerron hieman tuosta kokeilemista, kokeilukulttuurista, tämmöinen pieni alustus, ja sen jälkeen mennään sitten VTT:n keissiin. Ja tosiaan loppuun on varattu vähän aikaa kysymyksille, niin laittakaa vaan sinne chattiin ja kysykää sitten tämän jälkeen. Hieman itsestäni. Nimi on tosiaan Terhi Aho, työskentelen tuolla Goforella. Agile-coachina myöskin sen ohessa toimin johdon valmentajana. Mitä teen siellä arjessa, mitä se agilekoutsaus sitten on, niin mä autan yksilöitä, tiimejä ja sitten myöskin kokonaisia organisaatioita uudistumaan ja saamaan tuloksia. Eli ketterä toimintatapa toki siellä ytimessä. Tämä toimintatavan tulosten saaminen liittyy johtamiseen, voi liittyä toimintatapoihin, yhteistyöhön sisäisten sidosryhmien kanssa, ulkoisten kanssa, mutta myöskin ihan ideointiin, uuden rakentamiseen, innovointiin. Ja niin kuin Anna-Maria mainitsi, niin tosiaan tammikuussa minulta tuli kirja Kokeilukulttuuri, johda kasvua joka päivä. Tuossa on koodikin, millä sitä tällä hetkellä saa vähän alennettuun hintaan. Kirjassa on tämä VTT-keissi, mitä tänään käydään vähän tarkemmin, mutta sieltä löytyy myöskin sitten parisenkymmentä muuta keissiä ja sitten myös esimerkkejä, työkaluja. Sinne voi tutustua. Kirjaa saa kaupasta, mutta toki löytyy myöskin eri kirjastoista, että voi oman mielen mukaan sitten etsiä. Mut kokeilukulttuurista, jos mennään ihan päivän aiheeseen, niin kokeilukulttuuri on ajattelutapa. Niin kuin kulttuuri yleensäkin, se on jotain, mitä tapahtuu, miten toimitaan silloin, kun kukaan ei katso, kukaan ei seuraa. Eli se on jotain tällaista, joka yhdistävää, miten ihmiset toimii. Jos miettii kokeilukulttuuria, niin se on jatkuvaa kokeilua, mutta samalla se on myös oppimista. Oppiminen siellä ihan ytimissä. Eli se ei ole semmoista niin kuin yksin sooloilua, vaan yhdessä tekemissä, yhdessä oppimista. Ja voimakkaasti kokeilemiseen liittyy tällainen ongelmien ratkaisu ja myöskin arvon luominen. Eli ei kokeilla ihan vain kokeilemisen takia, vaan tavoitteena on aina myöskin tuottaa arvoa, luoda jotain, joka auttaa eteenpäin. Jos hypätään heti myöskin tuonne vähän syvään päähän, eli epäonnistumisiin, niin kokeilemisessa hyvin, hyvin isossa osassa on myöskin tämmöinen epäonnistuminen, mutta sitä ei ehkä kannata ajatella epäonnistumisesta. Puhutaan kokeiluista, niin käytännössä jopa 95% kokeilusta ei johda siihen lopputulokseen, mitä me odotettiin. Se, että onko se sitten epäonnistuminen, niin sitä voidaan tässä
tänään pohtia. Mutta tosiaan se, että se ei päästä siihen odotettuun lopputulokseen, niin se on väistämätöntä, kun me tehdään jotain uutta. Me ei voida tietää, mihin me ollaan menossa. Ja toisaalta, kun me rakennetaan jotain todella monimutkaista, me ei voida millään ottaa kaikkea huomioon. Eli se kokeileminen oikeastaan on niin kuin ainoa tapa edetä. Mutta kun mietitään tätä, että tosiaan että ei, se ei johda siihen odotettuun lopputulokseen, niin psykologisen turvallisuuden merkitys siellä kasvaa. Ja mietitään meitä ihmisiä, mehän pyritään siinä arjessa, me halutaan toki onnistua. Ja onnistuminen me pyritään varmistamaan suunnittelulla. Mutta jos puhutaan kokeilemisesta ja jos me aletaan suunnittelemaan liikaa, niin kun me suunnitellaan kaikki, samallahan me pienennetään se epäonnistumisen riski. Eli me varmistetaan se, että me päästään siihen odotettuun lopputulokseen. Mutta silloin kun me varmistetaan se, että me päästään odotettuun lopputulokseen, niin me ei itse asiassa enää rakenneta mitään uutta, vaan silloin me rakennetaan jotain tuttua ja turvallista ja samalla me vesitetään sitten itse asiassa se kokeilu. Ja mä väitänkin, että kun mietitään kokeilemista, niin kokeilu on epäonnistunut vain, mikäli siitä ei opita. Mennään kohta tuohon oppimiseen vähän tarkemmin. Tuolla kokeilemisen taustalla siellä on tällainen ketterä iteratiivinen ajattelutapa, ketterä iteratiivinen etenemis, toimintatapa. Tämä on ehkä mun suosikkikalvo ketterään liittyen. Tämä kuvaa sitä, miten tuolla ensimmäisen alussa ollaan lähtöpisteessä, mutta silloin kun lähdetään liikkeelle, niin täällä tämä iso ympyrä. Meillä on kuitenkin on jo selkeä kuva siitä, mikä se on se iso visio, suunta, mihin me ollaan menossa. Se on vielä tuossa alkuvaiheessa on aika tuollainen niin kuin iso ja se ei ole niin kuin ihan yksityiskohtaisesti tarkentunut, mutta meillä on selkeä yhteinen ymmärrys, mihin suuntaan mennään. Sitten me lähdetään liikkeelle, me lähdetään tekemään. Ja siinä matkan varrella, kun me tehdään, me koko ajan opitaan, me kerätään palautetta asiakkailta. Kysytään, että mennäänkö oikeaan suuntaan. Me myöskin pysähdytään yhdessä miettimään ja iteroimaan sitä, arvioimaan sitä, miten me ollaan onnistuttu. Ja tämän palautteen avulla, mitä me saadaan muilta ja mitä me itse siinä tuotetaan reflektoiden, niin sen pohjalta me pystytään sitten parantamaan. Pystytään iteroimaan sitä, parantamaan sitä meidän omaa tekemistä, oppimaan. Ja siinä samalla me mietitään, että onko se tavoite, mihin kohti me oltiin menossa, onko se riittävän tarkentunut, vaan pitäisikö sitä vähän tarkentaa lisää. Jos tarvii, tarkennetaan sitä lisää. Ja sitten mietitään, että no mikä seuraava askel, että me päästään sitä tarkentunutta tavoitetta kohti. Ja todennäköisesti pikkusen pitää suuntaa vaihtaa. Ja sitten lähdetään taas tekemään. Eli tavallaan pienin askelin mennään, koko ajan katsotaan, mennäänkö tavoitetta kohti. Ja tarkennetaan sitten sitä suuntaa. Matkan varrella pyritään tekemään työstä mahdollisimman läpinäkyvää. Eli että muut pystyy seuraamaan, mitä me tehdään. Miten me tehdään, mitä tapahtuu, mitä tulee tulokseksi. Ja myöskin se arvon tuottaminen siellä matkan varrella mukana. Eli ei pelkästään niin, että tuotettaisiin jokin raportti, että ollaan onnellisia, nyt meillä on raportti valmiina, vaan mietitään, että mitä arvoa se raportti tuottaa. Pystytäänkö me tekemään parempia päätöksiä sen raportin avulla, siinä raportissa olevan tiedon avulla. Eli arvon tuottaminen vahvana siellä mukana. Ja tuolla, kun miettii tuota ketterää etenemistä, niin jatkuva oppimisen sykli on siellä voimakkaasti tosiaan mukana. Täältä näettekin, että tämä sykli se toistuu ja toistuu tuolla matkan varrella. Eli käydään koko ajan dialogia muiden kanssa, keskustellaan, vaihdetaan ajatuksia ja ei yritetä vakuuttaa toisia omasta näkemyksestä, vaan pidetään korvat ja silmät auki, yritetään kerätä mahdollisimman tietoa, ymmärtää muita, kuulla eri näkemyksiä. Sitten asetetaan se tavoite sille tietylle jaksolle, mitä me nyt pyritään saamaan aikaiseksi, ja lähdetään tekemään. Voidaan puhua kokeilusta, voidaan puhua kehittämisestä, toteutuksesta, mutta se on tekemistä, joka tapauksessa tuo kolmas steppi. Ja sitten sen jälkeen, kun ollaan tehty, niin pysähdytään reflektoimaan. Ja se reflektio on tärkeä vaihe. Eli se reflektio, mä sanoisin, että se on niin kuin kokeilukulttuurin sydän. Ja miksi kutsun sitä kokeilukulttuurin sydämeksi, niin on se, että se mahdollistaa sen jatkuvan oppimisen. Eli se, että me pysähdytään hetkeksi, katsotaan sitä palautetta, mitä ollaan saatu, mietitään, missä me onnistuttiin, mikä meni hyvin. Ja sitten toisaalta mietitään myöskin, että mitä haastavia asioita siellä matkan varrella oli, mikä ei mennyt ihan niin kuin me ajateltiin. Ja tämän pohjalta
me sitten pohditaan yhdessä ja päätetään, että mitä me muutetaan, millä tavalla toimitaan jatkossa toisin, tarkennetaanko suuntaa, mitä muutetaan. Jos miettii, minulla on tässä muutama esimerkki, mitä tämä käytännössä voisi sitten tarkoittaa siellä projektimaailmassa, miten ketterää ja kokeilemista sitten hyödyntää sinne projektimaailmaan. Esimerkiksi ydinryhmä. Jokaisella projektilla on joku tietty ydinryhmä, joka alkaa työskentelemään sen projektin eteen. Monesti tämä ydinryhmä koostuu toisilleen hieman vieraista henkilöistä. Niin ehkä se, että miten tämä ydinryhmä löytää sen oman tavan toimia, sen parhaan mahdollisen tavan toimia. Niin siinä esimerkiksi voidaan ottaa tällainen 1-2 viikon jaksot, kaikki siellä mukana. Ja jokaisen jakson päätteeksi pysähtyä, miettiä, millä tavalla tämä meidän toiminta, missä me onnistuttiin nyt ja mitä taas tässä oli haasteita. Miten muutetaan tätä meidän ydinryhmän toimintaa, jotta tämän projektin aikana onnistuttaisiin paremmin. Siellä voi olla myöskin muita teemoja. Siellä voi olla vuorovaikutukseen liittyvää teemaa. Voidaan keskittyä vaikka tässä reflektiossa vaan siihen viestintään. Tai sitten pohtia päätöksentekoa, miten sen ydinryhmän tai projektin päätöksenteko, miten sitä pitäisi kehittää. Mutta tällä tavalla, kun säännöllisesti pysähdytään ja keskustellaan, niin saadaan tiivistettyä sitä ydinryhmän yhteistä työskentelyä ja kehitettyä sellainen niin kuin yhteinen, mahdollisimman hyvä työskentelymalli, joka taas auttaa sitten sitä projektia onnistumaan. Toisaalta, jos miettii, että halutaan hyödyntää projektissa tämmöistä kokeilevaa etenemistapaa, tähän ehkä liittyy tällainen fail fast ajattelutapa. Startup-maailmassa puhutaan, että olisi hyvä, jos epäonnistutaan nopeasti. Toki kyse ei ole siitä, että me haluttaisiin nimenomaan epäonnistua. Se ydin siellä taustalla on se, että kokeillaan mahdollisimman pienesti, halvalla ja nopeasti. Ja opitaan mahdollisimman paljon mahdollisimman nopeasti. Jolloin tavallaan se, että tavoitteena ei ole epäonnistua, vaan tavoitteena on nimenomaan saada se kokeilusykli mahdollisimman nopeaksi, jotta me nopeasti nähdään, että toimiiko joku. Ja jos se ei toimi, niin mahdollisimman pienellä kustannuksella, pienin panoksin epäonnistutaan. Eli pienin panoksin saadaan selville se, että se ei toimi, ja pystytään kokeilemaan jotain muuta. Ja tähän liittyen ehkä tällainen pienin toimiva versio lähestymistapa voisi olla hyödyllinen myös siellä projektimaailmassa. Tämä pienin toimiva versio on englanniksi sellainen kuin minimum viable product, se MVP, jollekin saattaa olla tuttukin jo ennaltaan. Ajatus siinä on se, että kun me lähdetään tekemään jotain, niin sen sijaan, että yritettäisiin tehdä, niin kuin ratkaista kaikki, ratkaista se kokonaisuus ja tehdä jotain valmista, niin mietitäänkin, että mikä siinä on se kriittisin ongelma, mikä meidän pitäisi ensin ratkaista. Tai jos lähdetään tekemään uutta ratkaisua, niin mikä se on se kriittisin kohta, minkä toimivuus meidän pitäisi ensin varmistaa. Ja sen takia lähdetäänkin niin kuin tämmöisestä vähän niin kuin raakileesta, nauruversiosta, nopeasta versiosta liikkeelle ja mennään sen kanssa sinne asiakkaan luokse ja kerätään palautetta, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan. Ja se mikä hyöty tässä on, niin tavallaan lähdetään liikkeelle tämmöisellä pienimmällä toimivalla versiolla raakileella, niin meillä on koko ajan jonkinlaista, millä me pystytään keräämään palautetta, ja sitten me voidaan ketterästi iteroiden sitä parantaa ja parantaa siinä matkan varrella, jolloin koko ajan pystytään tuottamaan arvoa sinne asiakkaalle, että meillä koko ajan on sellainen jonkinlainen toimiva versio, mutta se paranee siinä matkan varrella. Ja kun me kerätään sitä palautetta, niin lopussa se tuote sitten vastaa niihin asiakkaan tarpeisiin. Me ollaan pystytty varmistamaan se jo siinä matkan varrella. Mutta tällaisessa pienin toimiva versio lähestymistavassa tosiaan se, mitä siellä kannattaa pitää mielessä, että kun kokeilee jotain, niin mahdollisimman pienesti, halvalla, nopeasti, niin silloin me nähdään nopeasti, toimiiko se, ja se epäonnistuminen jää pieneksi, jolloin on helppo tehdä niitä toistoja myöskin sitten siellä matkan varrella. Kolmas esimerkki, miten tällaista kokeilevaa lähestymistapaa voisi siellä hyödyntää projektin aikana, ja on ehkä tämmöinen projektireflektio. Sen sijaan, että odotettaisiin sinne projektin loppuun, että
että miten tämä projekti meni ja hyödynnettäisiin oppeja seuraavassa projektissa, niin me voidaan tunnistaa projektin aikana vaikka vaiheita ja pysähtyä jokaisen vaiheen päätteeksi yhdessä, joko ydinryhmällä tai laajemmalla projektiryhmällä, keräämään niitä oppeja, missä on onnistuttu, mitä on saatu aikaan ja sitten myöskin haasteita, mitä siellä on ollut. Ja niistä sitten sen jälkeen taas miettiä, miten muutetaan tätä toimintaa seuraavan vaiheen aikana. Ja tällaista karttaa, kun kerää sen koko projektin ajan, niin siihen on mukava sitten projektin päätyttyäkin palata ja nähdä, missä kaikessa ollaan onnistuttu. Oman kokemuksen perusteella voisi sanoa, että kun tällaista jatkuvaa reflektiota siellä harrastaa, niin tämä yläpuoli, missä on ne onnistumiset ja aikaansaamiset, niin se on yleensä aina se vahvempi, eli niitä tulee aina enemmän, kun niitä aletaan tunnistamaan. Ja samalla kun niitä tunnistetaan, niin myöskin sitten niitä aletaan näkemään enemmän. Ja sitten näitä haasteita, kun niitä aletaan nostamaan, niin silloin niihin pystytään puuttumaan jo sen projektin aikana ja pystytään varmistamaan, että taklataan niitä haasteita ja pystytään onnistumaan paremmin. Eli saadaan tällainen niin kuin, vähän niin kuin onnistumisen kierre aikaiseksi siinä jo projektin aikana. Tällaista reflektiota voidaan soveltaa joko siihen koko projektin tekemiseen, tai jos havaitaan vaikka jonkinlaisia vuorovaikutushaasteita, voidaan pitää niistä reflektiota, tai viestintään liittyen, päätöksentekoon liittyen, eli voidaan ottaa myös teemareflektioita siellä projektin aikana. Mutta tavallaan se, että pysähdytään hetkeksi, maltetaan pysähtyä ja pohditaan, mitä voitaisiin tehdä eri tavalla, niin se mahdollistaa sen oppimisen jo siellä projektin aikana ja sitä kautta sitten paremmat tulokset. Toivottavasti näistä muutamista esimerkistä saitte vähän vinkkejä, mitä siellä projektin aikana, miten voi sitä ketterää, miten voi kokeilua lähteä hyödyntämään, niin mennään seuraavaksi sitten tuonne VTT:n keissiin, eli Mikael, ole hyvä. Yes. Aha, vielä kun tämä liikkuisi. Noin siitä. Lyhyesti, kukas olen, eli Mikael Back VTT:llä. Vedän meidän myynnin kehitystiimiä ja toimin meidän CRM-tuoteomistajana. Ja olen tässä mukana myös, vedän meidän pre-sales-prosessia, lähinnä liidien validointia ja vastaavaa. Mutta sitten VTT:stä, jos ei ole tuttu, Euroopan johtavista tutkimuslaitoksista noin 2200 työntekijää ja ollaan siis omistajaohjauksessa TEMMI ja ehkä yksi mielenkiintoisin luku on, että meidän liikevaihdosta tulee yli 40% tulee ja ulkomailta ja kasvaa joka vuosi. Sitten mennään sitten asiaan. Eli VTT:llä oli pitkään käytössä entinen CRM ja tuossa 2021 tehtiin päätös, että hankitaan nykyaikainen ja moderni CRM ja sitten ajautui siihen projektiin iloisesti mukaan. Ja tässä on sitten Terhille pääsin mukavasti tuulettamaan ajatuksia kirjaan ja nyt tähän teille pääsen puhumaan ja kertomaan vähän, että minkälainen projekti meillä oli. Niin kuin yleinen haaste, mikä meillä oli, niin viime vuonna meidän piti ottaa sellainen 10 vuoden tekninen loikka siitä vanhasta järjestelmästä siihen nykyiseen, mikä meillä on. Mä ehkä nyt vähän kiltisti tuossa kirjoittanut 10, että jos mut kysytään, niin se olisi 20 vuotta. Ja sitten tämän vuoden isoimpia haasteita, mikä meillä on, niin meidän pitäisi ottaa kulttuurissa samanmoinen 10 vuoden loikka, jotta päästään edes jollekin tasolle. Ja sitten ensi vuonna tavoitteet on, että me ollaan teknisesti about samalla viivalla kuin muut on. Ja sitten meidän kulttuurimuutos on hyvässä vauhdissa. Ja jotta päästään joku kaunis päivä niihin tavoitteisiin. Silloin kun mä tätä projektia otin vastaan, niin sanoin heti alkuun, että tämä on sellainen 3-5 vuoteen oleva kulttuurimuutosprojekti. Että ei niinkään tekninen käyttöönottoprojekti. Sitten ihan tuohon käyttöönottoprojektin muutamat haasteet. CRM oli aina
tuolla meidän IT-omistuksessa nyt. Meidän kaupallinen yksikkö otti sen omistukseen. Ja minulla on 2 vuoden kokemus VTT:ltä, eli en tiedä juurikaan mitään VTT:stä. Ja sitten mun esihenkilö, hän oli projektin omistajana ja me saatiin vetovastuu kahdestaan tälle projektille. Ja hän on ollut 2,5 vuotta VTT:llä. Tullaan hyvin erilaisesta yrityskulttuurista tulla. Itsellä on startup-taustaa aika paljonkin. Ja sitten ehkä se yksi ehkä päivän teemaan liittyen oli se, että vedettiin kyllä niin kokeilemalla kuin vaan voi kokeilemalla mennä, että sitten ehkä se aiheutti aika paljon alkuun aiheutti kysymyksiä organisaatiossa, että tästä nyt meinaatte tehdä, kun ei teillä ole vastauksia kaikkiin kysymyksiin. Sitten, no sitten lyhyesti vähän, että mistä lähdettiin CRM-suhteen, eli hyvin rajattu ympäristö, mistä ei periaatteessa mitään dataa oikein löytänyt kukaan. Ja käyttöliittymä sieltä 90-luvulta, 2000-luvun alusta. Ja aina se koettiin, että se on myynnin raportointityökalu, josta saa projektinumero, jotta voi tehdä projektia. Se, missä mennään tänään, niin datan näkyvyyden suhteen mentiin toiseen ääripäähän, että nyt kaikki näkee kaiken. Meillä on aksessi CRM:ään, tietyin rajoittein, tietenkin meillä on sensitiivisiä asiakkaita. Ja käyttöliittymä on, jos sen parasta, mitä maailmasta löytyy, niin aika lähellä. Ja pystytään tuomaan ihan oikeaa lisäarvoa sille meidän loppukäyttäjälle, että se loppukäyttäjä aukaisee CRM itse asiassa mielellään, eikä se ole pakotettua. Mutta tavoitteet on meillä isot, eli tekoäly on meillä isosti agendalla, ja siis siihen suuntaan ollaan menossa. ChatGPT pikkasen mullistanut tätä skeneä, ja se on meilläkin on heti agendalla, kun sellainen mahdollisuus meille tulee. Tuollaiseen minority report maailmaan ollaan toivon mukaan matkalla. Sitten itse projektista. Kuten alussa sanoin, niin ehkä 10% teknistä käyttöönottoa ja 90% on sitten kulttuurin muutosta ja siihen liittyviä asioita. Viime vuoden helmikuussa aloitettiin ja oli aika suhteellisen tiukka aikataulutavoite, niin 3 kuukaudessa piti saada MVP valmiiksi, mutta siihen päästiin, niin todettiin, että mennään niin pienellä määrällä toiminnallisuuksia kuin mahdollista, kunhan nyt saadaan se palvelu auki ja sitten saadaan sinne kutsuttua meidän pilottikäyttäjät tai MVP-käyttäjät. No, siinä samalla alettiin luomaan vähän hypeä ja haettiin johdolta vahvistusta sille, että he on samassa veneessä kuin me, ja sitten saadaan tukea sieltä, kun tulee vaikeat paikat ja vaikeat keskustelut. Brändättiin meidän CRM ja viestittiin etukäteen, että mitä on tulossa. Sitten toukokuussa, tasan about vuosi sitten, launchattiin MVP-versio ja samanaikaisesti, koska haluttiin, että MVP:ssä käytetään NS-tuotantodataa, niin sitten me jouduttiin tästä syystä ajamaan sekä vanhaa että uutta CRM:ää samanaikaisesti. Ja tähän niin kuin kehitysmoodi oli 2 viikon sprinteissä mentiin, ja sprinteillä kehitettiin pelkästään loppukäyttäjän palautteisiin liittyviä asioita. Ja sitten se, mitä me sitten keskityttiin siinä alussa, me oli noin 60 loppukäyttäjää tässä MVP-ryhmässä, 40 myyjää ja parikymmentä tutkijaa, että heille on niin punainen matto koko ajan käytössä, että jos he jotain kysyi, niin heti tuli vastausta. Tarjottiin heille yhden kokonainen päivä face-to-face-koulutus, ja sitten annettiin supporttia joka kanavassa, ja joka toinen viikko meiltä lähti sellainen bi-weekly newsletteri, missä kerrottiin, että mitä on tehty ja mitä
on tulossa seuraava kahden viikon aikana. Pyritte olla niin kuin aktiivisesti tukena näille MPP-käyttäjille. No, sitten viime vuoden lokakuussa oli niin sanottu Go Live, ja silloin integroitiin meidän uusi CRM PTT muihin järjestelmiin, kuten ERPiin, ja sitten siirryttiin tekemisessä 3-4 viikon sprintti. Edelleenkin mennään suhteellisen lyhkäisillä sprinteillä, että ei ole mitään pitkiä sprinttejä olemassa. No, sitten yhtäkkiä meillä olikin tarve kouluttaa 650 ihmistä VTT-läistä, ja me järjestettiin 60 face-to-face-koulutusta 12 päivässä, ja nämä koulutukset veti meidän superuserit, eikä MVP-käyttäjät, plus projektiryhmä. Ja sitten näitä tukemaan aloitettiin tällainen bi-weekly, eli joka toinen tiistai 9.10. meillä on klinikka, se on ollut tuosta lokakuusta lähtien edelleen joka toinen tiistai. Siellä kerrotaan uusimpia juttuja ja kerrotaan vähän vanhaa. Siellä on joka kerta 50-60 henkilöä paikalla. No, missä mennään tänään? Paljon on tuotu uusia asioita, Outlook-integraatioita, asiakkuussuunnitelmaa, Know Your Customer-checkkejä ja integraatioita eri ulkoisiin järjestelmiin. Ja kun mennään tähän muutoksen ja kulttuurin jalkautukseen, niin edelleen pyritään jatkamaan sitä aktiivista läsnäoloa ja osallistutaan tällä hetkellä myynnin tiimipalavereihin ja tarjotaan siellä sitten CRM:ään liittyvää tukea, jos sitä on. No, mitä sitten tulevaisuus tuo tullessaan? Enemmän on menossa platform, asiakas 360 platform-ajatteluun, eli pyritään tuomaan saman platformin alle kaikki meidän kaupallisten toimintojen tärkeimmät järjestelmät. Ja tulevaisuus on sitten toivottavasti mahdollisimman paljon tekoälyyn liittyvää teknologiaa voidaan hyödyntää. Mutta sitten kun mennään tähän kulttuurimuutokseen, niin nyt se isoin työ vasta alkaa. Eli me ollaan speksattu niin, että meidän tutkijat, joita on tuolla CRM:ssä 800 henkilöä tällä hetkellä tai 800 tutkijaa, niin meillä on alkanut heille suunnattu erillinen muutoksen jalkautusohjelma. Se kestää ensin vaihe kestää tämän vuoden loppuun asti. Tarkoittaa myös sitä, että me ollaan haettu ihan ylimmältä johdolta tukea ja sitten eri tutkimusalueiden VP-tason sitoutumista aiheeseen. Ja sitten mennään, ne on noin 120 tiimiä tutkimustiimeen ja mennään jokaiseen tiimipalaveriin. Ihan läsnä ollaan siellä ja näytetään, että olemme apuna ja tukena ja kuunnellaan heitä. No, mitäs tästä opittiin? Johdon tuki ja sitoutuminen alusta lähtien tietenkin tärkeää. Me silleen kävi tuuri, että me saatiin meidän ydinryhmä oli siis 4 henkilöä, oli 2 uutta TTT-läistä ja sitten 2, ketkä olivat vähän pidempään talossa. Ja nämä 2, ketkä olivat pidempään talossa, oli varsinkin tuonne IT-suuntaan. Ne tunsi kaikki siellä ja sitten auttoi meitä sitten viemään meidän agendaa läpi. Sitten tuohon itse käyttöönottoon. Terhikin tuossa mainitsi, kokeile nopeasti ja epäonnistui vieläkin nopeammin. Sitä me tehtiin. Kyllä me epäonnistuttiin aika monessakin asiassa, että ei tämä kaikki ollut ihan lauluja leikkiä. Mutta tällä mallilla kun mentiin, niin pystyttiin myös sille epäonnistumiselle antaa tilaa. Koulutuksesta ehkä tärkein seikka oli se, että me käytettiin omia kouluttajia tai omat MVP-käyttäjät toimikouluttajina, koska ulkopuolinen konsultti kouluttamaan meidän tutkijoita, niin se olisi kyllä syöty siellä elävänä, jos olisi tullut VTT-liitännäisiä kysymyksiä. Että kyllä se oli silleen hyvä päätös liittyen koulutuksiin.
tällainen. Kiitoksia, Mikael. Kiitos. Kiitos. Ennen kuin päästetään muut kysymään, niin saanko kysyä pari kysymystä tähän väliin? Ole hyvä. Mikael kävi tuossa läpi sitä, että miten siellä matkalla onnistuttiin ja epäonnistuttiin, kun sanotte, että kokeilitte koko matkan, niin pystyisitkö nostamaan yksi tai kaksi sellaista onnistumista tai epäonnistumista, mitkä oli sulle merkityksellisimpiä? Niin molempia. Koko koulutusasia oli kyllä onnistunut, että koin monelta kouluttajalta, ja itsekin itse vetänyt noin 30 koulutusta, niin on siis vetänyt 100 totaal, niin aika moni on tullut koulutuksia ja kysynyt, että miksi hänen pitää täällä olla ja miksi et ole Teamsilla. Niin sitten mä aina vastannut, että sovitaanko näin, että käydään tämä koulutus läpi ja sitten sen jälkeen katsotaan, mitä mieltä oltiin. 100% on mieli muuttunut siinä koulutuksen aikana. Et ne ennakkoasenteet johtuu aika pitkälti siitä, että mikä se meidän vanha järjestelmä oli. Ja nyt heille annettiin täysin eri planeetalta oleva järjestelmä käyttöön. Niin nyt kun ne ymmärtää, että oho, tällainen, täältä löytyy todella paljon asioita, jotka hyödyttää mun jokapäiväistä elämää ja työntekoa, niin kyllä sen koulutuksen alku ja loppu, että se ero näissä koulutettavissa, niin se oli yksi merkittävimmistä asioista. Joo. Jos ton voisin highlightaa. Kuulostaa kyllähän merkitykselliseltä ja varmaan aika iso vaikutus kokonaisuuteen. Joo. Et meillä toi niinku kouluttaminen, jos koulutus kestää nyt uusille käyttäjille 2 tuntia, niin se on 10% järjestelmän käyttöä ja 90%, että miksi mä käytän sitä järjestelmää. Meillä on siellä käyttöohjekin olemassa, mutta mä toivon, että kukaan sitä ei joutunut avaamaan. Et järjestelmä on kyllä intuitiivinen ja sitä on niinku helppo käyttää ja logiikka on suhteellisen selvä. Miksi sitä käytän on se iso kysymys. Kyllä sitä voitte kuvitella, kuinka paljon vastarinta on. Edelleen, siksi tämä kestääkin aika monta vuotta tämä muutosprojekti. Joo. Saako sitten kysyä siitä epäonnistumisesta? Onko jotain sellaista epäonnistumista, mitä voisit jakaa tässä muillekin? Ehkä siinä alussa olisi pitänyt vielä tarkemmin hakea vielä niin kuin hyväksyntöjä useista eri yksiköistä, että oltaisiin ennen kuin projekti alkaa. Ongelma oli myös, että meidän muut yksiköt eivät oikein ymmärtäneet, että mitä tuleman pitää. Kun ei kukaan tiedä, mitä tuleman pitää ennen kuin vasta, kun mentiin go liveen. Siinä alussa käytiin ehkä aika pitkäänkin hiukkasevyisiä keskustelua, että mitäs nämä hommat tehdään. Sitten kun pystyttiin näyttämään, että näin tämä toimii, niin sitten päästiin niistäkin asioista eteenpäin hyvässä sovussa. Joo. Miten muuten tuossa matkalla, kun siellä oli onnistumisia ja epäonnistumisia, niin millä tavalla te varmistitte, että kaikista näistä opitaan? Kyllä me niin kuin projektin ydinryhmä, niin me oli, sanotaanko linjat kuumana, oli niin joka päivä suunnilleen. Ja sitten me istuttiin säännöllisesti, pidettiin ihan niin kuin feedback-palaveria, että miten tämä nyt oikein tämä homma etenee. Toki me jouduttiin sitä raportoimaan niin kuin ylöspäin. Tehtiin yhteenvetoa siellä, sitten kerrottiin, että miten tämä niin kuin just niin kuin onnistumiset ja epäonnistumiset on mennyt niin kuin projektin suhteen. Mutta kyllä se oli hyvin avointa se meidän niin kuin ydinryhmän 4 henkilön keskustelu. Että todettiin, että nyt toi asia ei ehkä nyt mennyt ihan niin kuin pitää, että vaihdetaan vähän kulmaa tai jotain featureja piti muuttaa tai kommunikaatiota piti muuttaa tai koulutuksia piti muuttaa. Niin silleen tehtiin, kun lennosta tehtiin niitä muutoksia. Ne oli koulutus, kun ruvettiin tekemään massakoulutuksia, niin sanotaanko ensimmäisen koulutuspäivän jälkeen tehtiin aika isokin muutos ja sitten toisen jälkeen tehtiin taas vähän lisää muutoksia ihan perustuen siihen palautteeseen, että me saatiin niitä koulutettuna. Mutta sen jälkeen nyt ollaan menty pitkään niin kuin samalla sapluunalla. Joo, eli tavallaan tuommoinen niin kuin ydinryhmän tiivis vuorovaikutus, tiivis dialogi, niin se mahdollisti tuon oppimisen. Pyrittiin myös
pyrittiin myös kommunikoimaan niin kuin joka suuntaan, että tällaista tapahtuu ihan niin kuin muillekin yksiköille, että kaikki on niin kuin enemmän tai vähemmän tietoisia, että miten me oikein hysätään. Joo. Vielä kuule yksi kysymys tuosta. Te lähditte etenemään tällä MVP-ajattelulla, eli teitte siitä CRM:stä ensin sen raakille version. Niin nyt omien kokemusten pohjalta, minkä antaisit niin kuin muille vinkiksi, että jos projektia lähtee toteuttamaan ja haluaa ensin tehdä sen MVP:n, niin mitä vinkkejä? Rohkeasti vaan tekee, että jos niin kuin itse tiedostaa sen, että niin kuin mäkin käyttänyt erilaisia moderneja CRM koko työurani, mä tiedän missä se maali on. Meillä on kohderyhmässä 750 tutkijaa, ketkä eivät ikinä nähnytkään modernia CRM, niin ne ei tiedä, mikä se maali on. Sitten kommunikointi myös, että varmistaa sen, että ne loppukäyttäjät tietää, että mitä nyt on. Ja sitten kun ne rupeaa kysymään, että nyt me halutaan tällaisia asioita, ja sitten kommunikoi, että kiitoksia, otetaan meidän backlogille, sitten tehdään perustuen puhtaasti loppukäyttäjien palautteeseen, ja sitten kommunikoidaan vielä enemmän, että nyt on tehty ne perustuen teidän niin kuin toiveisiin ja palautteisiin. Sanoisin, että rohkeasti vaan, mutta itse tiedostaa, että missä se maali on, ei ehkä kerro ihan heti alkuun, että mikä se maali on, koska siellä voi olla niin paljonkin pureskeltavaa niillä sitten loppukäyttäjillä. Mutta tavallaan se niin itselle on selkeä ja ydinryhmälle joo. Selkeä, mihin suuntaan mennään. Joo, ja sitten siis pitää olla vaan armelias myös itselle, että ymmärtää, että siihen maaliin ei kyllä pääse heti. Tai sitten siihen menee niin vuositolkulla aikaa. Kiitoksia. Jos me nyt päästään Anna-Marian ääneen. Kiitos. Täällä on tosi hyviä kysymyksiä tullut tänne chattiin. Oikeastaan Mikolle ihan ensimmäinen tällainen tosi mielenkiintoinen, että mikä viesti sai käyttäjät ymmärtämään, että järjestelmä auttaa heidän arkeaan? Että tämä muutos, mitä teitte, niin auttaa heidän arkeaan. Ja sitten siihen samaan ehkä voisi niputtaa myös sen, että paljonko niitä aktiivisia käyttäjiä oli sillä CRM-järjestelmällä aiemmin ja kuinka paljon tuli sitten uusia käyttäjiä mukaan? Sanotko se eka kysymyksen vielä? Lyhyt muisti. Mikä viesti sai käyttäjät ymmärtämään, että järjestelmä auttaa heidän arkeaan? Joo. Siis itse asiassa ei mikään viesti. Me nyt järjestetään näitä koulutuksia. Me näytetään niin kuin näkymää meidän asiakkaista, jotka on hyvin hoidettuja. Sit kun ne loppukäyttäjät näkee, että mitä dataa sen asiakkaan ympäriltä löytyy, kaikki ne opportunitit löytyy ja kontaktit ja viestit ja palaverikutsut ja muistiinpanot ja YMS. Sitten kun ne näkee sen, että hetkinen, ennen mä en nähnyt mitään, ei mulla ollut mitään hajua mistään, ja nyt mulla on niin täysnäkyvyys asiakkaisiin. Niin ei ollut yksittäinen viesti, vaan niin se, mitä me näytettiin heille. Niin sitten aika monta lamppua on syttynyt sen jälkeen. Joo, mitenkäs se oli, kun tuliko lisää käyttäjiä siihen CRM-järjestelmään sen jälkeen, kun tämä uudistus tehtiin? Joo, siis vanhassa järjestelmässä oli, olisiko ollut 600 käyttäjiä, joista aktiivisia ehkä 100. Mm. Ja nyt meillä on 880 käyttäjää, joista superaktiivisia 150, aktiivisia parisataa, silloin tälle 150. Toki siellä on sitten se parisataa johtuen heidän työroolista, mikä meillä on paljon tutkijoita, jotka tekee 100 tehdä niin kuin yhtä projektia 3 vuotta, niin sitten heidän niin kuin effortit myyntityössä on ehkä vähän vähäisemmät kuin muilla. Sitten täällä on tosi mielenkiintoinen. Anteeksi, oletko näin? Onko hei. No. Tällaista mielenkiintoinen tähän CRM, ennen kuin mennään tuohon ihan kokeilukulttuurikysymyksiin, niin täällä on näin, että mitä asioita teillä on CRM:ssä, jotka ovat merkityksellisiä esimerkiksi tutkijoille? Ja tässä sitten kirjoittaja
kommentoita. Meillä CRM on käytössä ainoastaan myynnillä, joten mielellään kuulisin esimerkkejä, mitä asioita siellä voisi kannattaisi hallinnoida koskien myös muiden organisaation tarpeita, eli muun organisaation tarpeita. Asiakaspalaute on tietysti selvä, mutta mitä muuta? Eli mitkä on niitä merkityksellisiä asioita siinä CRM:ssä esimerkiksi tutkijoille? Joo, eli meillä on nyt kahden tyyppisiä projekteja, mitä me tehdään. On kaupallisia projekteja, suoria toimeksiantoja yrityksille, ja sitten tällaisia yhteisrahoitteisia hankkeita, esimerkiksi Business Finland tai EU Horizon esimerkkinä. Niin nyt ne kaikki on nyt nähtävissä yhdestä ikkunasta. Eli sieltä näkyy kaupalliset hankkeet, ja sitten näkee yhteisrahoitteiset hankkeet näkee sieltä. Ja sitten kyllä se, niin kuin se asiakasdata, että tämä ei ole niin kuin myynnin työkalu, vaan tämä on niin kuin asiakkuuden hallintajärjestelmä. Eli se kaikki data, mitä liittyy sen asiakkaaseen, se kyllä helpottaa sitä tutkijaa huomattavasti versus se niin kuin entinen missä oltiin, kun ei enää tiennyt asiakkaasta yhtään mitään. Et meillä on suhteellisen surullisia use caseja. Yksi koulutuksessa on kerrottu, että meillä on samalle asiakkaalle soittanut 3 VT tällaista saman viikon aikana. Mistä tiedän tämän, koska mä olin se kolmas henkilö, ja sitten mulle kyllä naurettiin siellä luuri toisessa päässä. Ja sitten yksi iso ero vanhaan järjestelmään, ja vanhassa järjestelmässä oli 0 kontaktia, siis asiakkaan kontaktia, siis 0. Se oli vain pelkkiä yrityksiä. Niin nyt meillä on 25 000 relevanttia kontaktia liittyen niin asiakkaisiin, ketä meillä siellä on. Sitten täällä on tämmöinen Joo. Ja sitten tietenkin jatkossa pyritään niin kuin tekoälyn avustuksella sitten niin kuin poistamaan sitä niin kuin toistuvaa ja hipsuissa turhaa työtä, mitä meidän tutkijat tekee tällä hetkellä. Mutta siihen on pikkasen matkaa vielä. No, sitten täällä on ihan selkeästi tähän kokeilukulttuuriin vielä, Mikko, sulle kysymys, että oliko jotain, mitä kokeilitte ja hylkäsitte? Ja jos oli, miten saitte perusteltua hylkäämisen? Useinhan luopumisen tuska on infernaalinen. Kuinka monta keissiä on tällaista, että me tehtiin jotain muutoksia johonkin toiminnallisuukseen tai käyttöliittymään tai käyttökokemukseen perustuen siihen aluksi ehkä meidän omaan arvaukseen, niin sitten saattoi tulla aika murhaava tuomio sitä loppukäyttä, että eihän tämä näin voi mennä niin kuin käytännössä. No sitten ei muuta kuin liinat kiinni ja muutettiin suuntaan X seuraavaksi. Et kyllä me niinku aika paljonkin niinku tehtiin näitä epäonnistumisia, mutta kaikki perustui siihen meidän niinku loppukäyttäjän palautteeseen, että oliko tämä hyvä vai huono. Hyvä. Ja sitten täällä on tällainen kysymys, että onko ketterät toimintatavat projektin ohjausryhmän tukemana edellytys kokeilulle ja tilalle tehdä niitä. Eli tällainen kysymys nyt oikeastaan voi joko Terhi tai Mikko, kumpi vaan teistä vastata tähän kysymykseen. Ja tuohon vähän samaan asiaan liittyen tällainen kysymys, että mitkä ovat kokeilukulttuurin suurimmat esteet tai taas toisaalta suurimmat onnistumisen edellytykset? Jos mä vastaan, mä voin vastata vähän niin kuin yleisemmästä näkökulmasta, sä voit sitten teidän kokemuksista. Jos miettii tuota kokeilemista yleensä, niin kuin tuossa kävin sitä epäonnistumista läpi tai sitä, että ei päästä siihen odotettuun lopputulokseen, niin siinä mielessä se, että kun lähdetään kokeilemaan, niin pitäisi jotenkin olla jo etukäteen se asenne, että me aidosti kokeillaan. Ja tosiaan, että 95% todennäköisyys, että ei päästä siihen, mitä me odotetaan, että sieltä tulee jotain muuta, niin se, että saataisiin se ajatus sinne taustalle, että me ollaan tässä oppimassa, että me mahdollisimman nopeasti pyritään oppimaan mahdollisimman paljon, ja siinä mielessä se kyllä sellainen niin kuin ketterä ajattelu siellä taustalla niin kuin on aika olennaista, jotta kun tehdään nopeasti jotain kokeiluja, niin sitten ollaan heti niin kuin hakemassa sieltä ne opit ja hyödyntämässä niitä sitten niin kuin jatkoon. Eli se saadaan sellainen iteratiivinen
kierre, semmoinen jatkuvasti parantuva. Niin sanoisin, että siinä mielessä, että jos puhutaan ketteristä toimintatavoista, monesti aletaan sitten puhumaan tällaista viitekehyksestä, niin kuin scrummista tai safesta, niin välttämättä mikään tämmöinen viitekehys niin kuin ei ole pakollinen siellä, mutta siihen, jotta siitä kokeilusta oikeasti sitten opitaan, niin se semmoinen ketterä ajattelu pitäisi niin kuin olla siellä taustalla, jotta saadaan se parantaminen aikaiseksi. Mutta mitäs Mikael haluaisi sanoa sieltä VTT? Niin, tässä meidän keskustelussa siis ehkä se, niin kuin me sanottiin niin kuin alusta lähtien, että me tehdään tämä tällä mallilla. Meidän mielestä tämä on oikea tapa tehdä tällaisen kuin järjestelmän käyttöönotto. Ja sitten me saatiin johdon tukea, että tehkää sitten, katsotaan miten menee. Ja sitten meillä oli niin kuin kaksi maalia, että toukokuussa piti alkaa MVP-vaihe. Ei me siihen luvattu, että toiminnallisuudet X, Y ja Z on käytössä, vaan se alkaa silloin. Me tiedettiin itsekään, että silloin me ollaan käytössä. Sama koski niin kuin Go Livea, että se oli lyöty lukko, että se on lokakuun 24. päivä. Niin hyvä, siinä on meidän maali. Niin ei me luvattu kellekään, että silloin sinä päivänä on tietyt toiminnallisuudet olemassa. Silloin me ruvetaan kouluttaa niillä toiminnallisuuksilla, mitä meillä on. Et siinä oli se meidän, niin kuin, meidän malli. Joo, tuosta ehkä voisin aasinsiltana jatkaa siihen, se oli kysymys tästä kokeilukulttuurin esteistä, niin Mikael tuossa mainitsikin tämän johdon tuen, että jos miettii suurimmat esteet kokeilukulttuurille, kokeilemiselle, niin on se johdon tuen puuttuminen ja sitten toisaalta tällainen psykologisen turvallisuuden puuttuminen, eli ettei uskalleta tehdä tai sanoa, niin ehkä niin kuin noi on isot ja niin kuin Mikael sanoi, että tavallaan alusta asti heillä oli se johdon tuki siihen tietynlaiseen toimintatapaan ja siihen, että nyt lähdetään oikeasti rakentamaan sitä MVPtä ja sitten sitä iteroimaan. Niin se on kyllä, niin kuin kyllä ihan olennainen onnistumisen niin kuin mahdollistaja. Niin ja toki voitte kuvitella, että kuinka monta kertaa mekin kuultiin niin kuin lause, että kun meillä on aina tehty näin tyyppinen. Mm. Sitten monta vaikka, aha, me ei. Tuossa onkin hirveän hyvä aasinsilta, niin kuin Teri käytti jo sanaa tuossa, että täällä on kysymys, että miten VTT:n myyntihenkilöstö otti vastaan muutoksen ja kokeilevan etenemistavan käyttöönotossa. Ja sitten toinen, kun mä luin tätä kirjaa, missä kerrot sitten vielä, Mikko, ihan tarkemmin tästä teidän keisistä, niin täällä on semmoinen otsikko, tekemisen kevyys herätti epäilyksiä. Eli oikeastaan näitä kahta voisi vähän niin kuin niputtaa, kahta kysymystä, että miten otettiin tämä kokeileva etenemistapa niin kuin käyttöön ja miten tämä tekemisen keveys herätti epäilyksiä, niin avaapa vähän sitä, koska tämä on todella mielenkiintoinen niin kuin keissi tähän teidän liittyen. Tuo meidän MVP-ryhmä, toki se on niin kuin 40 myyjää, koska ne on taas niin kuin meidän yksikön hipsuissa hallussa olevat henkilöt, ja heitä on niin kuin helpompi käsitellä. Ja kyllä niin kuin, toki sielläkin oli niitä epäileviä henkilöitä oli, mutta esimerkiksi nyt kun me alkaa tämä niin kuin muutoksen jalkautusprogrammi, joka kestää vuoden loppuun, niin ei myyjät ole meidän niin kuin targetissa ollenkaan. Et he ovat jo hyvin käännytettyjä ja toimivat, suurin osa toimii ihan just niin kuin me niin kuin toivotaan heidän toimivan. Sitten tämä niin tekemisen keveys, niin se ehkä just tuli ilmi siinä, kun kuultiin, että meillä on aina tehty näin, että miten te teette näin. Ja kun meiltä esimerkiksi kysyttiin, että toukokuussa, että mikä on meidän CRM-organisaatio ja mikä on meidän release-malli ensi vuonna, niin ei mitään hajua. Mennään nyt sinne lokakuuhun ensiksi, tai mennään seuraava kaksi viikkoa ensin ja sitten katsellaan näitä asioita. Tuolla siis, kun me vastattiin ehkä hieman kevyesti näihin tiettyihin kysymyksiin, niin se ehkä niin kuin aiheutti sitten epäilyksiä osassa yksiköitä tai henkilöitä. Mutta nyt ne on tottunut tähän meidän tapaan tehdä, ja kyllä mielestäni meillä on niin kuin hyväksyntä, ollaan niin kuin ansaittu näillä tuloksilla, mitä on saatu aikaan. Sitten täällä on tämä CRM-hanke, mitä teillä on, niin on kovasti herättänyt lisäkysymyksiä ja mielenkiintoa kaikkinensa. Niin täällä on, että mitä tuo kokeilunne
ja toiminnallisuudet käytännössä tarkoitti CRM-hankkeessa, että minkälaisia kokeiluja te teitte, oliko ne toiminnallisia asioita vai oliko ne siihen projektiin liittyviä, projektin etenemiseen liittyviä kokeiluja, että tehdään asioita näin vai mihin ne liittyy. Yleensä CRM-taustalla on kuitenkin kaupallinen tuote, tämä jatko tässä vielä. Joo, me kokeiltiin niin käyttöliittymään ja käyttökokemukseen ja sitten ihan, niin kuin, ihan toiminnallisuuksia. Se oli niin kuin, mitä me niin kuin, tämän, niin CRM-parissa niin kuin projektin suhteen, en tiedä, niin kuin, me sovittiin ydinryhmän kanssa, me tehdään tämä projekti tälleen. Sitten me mentiin sillä mallilla. Sitten se oli yhtä kokeilua koko ajan. Kommunikaation suhteen, niin siinä on tehty erilaisia kokeiluja. Kokeiltu tuollaista linjaa ja sitten vähän, että mikä on meidän tone of voice. Että ollaanko hyvin asiallisia vai mennäänkö vähän ehkä kepeämmällä tatsilla, kun kommunikoidaan asioista niin meidän henkilöstölle. Joo, tässä itse asiassa kirjassa olet kirjoittanutkin näin, että siellä oli totuttu tekemään laajoja, todella perusteellisia projektisuunnitelmia ja sitten noudattamaan niitä tarkasti. Että varmaan se toi sitten myös sellaista omaa twistiä siihen tekemiseen. Ja sitten se, että avoimuuden lisääminen nosti esille pelkoja ja kaikkea tällaisia, että hyvin merkittävä niin kuin kulttuurimuutos on ollut, mitä te olette tehneet siellä VTT:llä. Olemme aloittaneet tämän tekemään. Aloittaneet. Ollaan tosi kahtella mahdollista. Mutta hyvällä matkalla. Täällä on sitten vielä tällainen kysymys, että saatteko edelleenkin palautetta ja kehittämisajatuksia CRM:stä henkilöstöltä? Ja itse asiassa voisin siihen itse jatkaa kysymykseksi, että miten te sitten sitä palautetta ja kehittämisajatuksia keräätte? Onko teillä siihen joku systeemi niin sanotusti? Meillä on nämä niin bi-weekly klinikat, se on niin yksi kanava, ja sitten meillä on ihan CRM, se on sellainen oma chat-kanava, mihin siellä on siis satoja kysymyksiä ja palautteita, ja mihin sitten niin me vastataan, ja sitten, tai niin CRM-tiimi vastaa, tai sitten niin muut käyttäjät vastaa. No, itse asiassa meillä viime viikon torstaina lähti kysely kaikille käyttäjille, missä me kysytään niin ihan palautetta nykyisestä CRM:stä, että miten se vaikuttaa sen henkilön elämään ja sitten onko jotain toiveita YMS tulevaa ajatellen. Ja sitten me käydään nämä palautteet, me tullaan käymään näissä tiimipalavereissa sitten läpi, eli näissä 125 tiimipalavereissa, mihin mennään. Että kyllä me kerät nyt just tällainen iso kysely lähti kaikille. Sitten täällä on vielä mittareista. Kello lähestyy 10, mutta onko teillä käytössä muutoksen mittareita, joilla käyttöönotto ja muutosta menneeseen seurataan? Otetaan se vielä tähän. Sitten täällä on yksi mielenkiintoinen, ennen kuin annan sun vastata tähän, niin täällä on myös sitten ihan tuossa Terhi mainitsikin Scrumin ja niin edelleen aiemmin, niin täällä on vain kommenttina, että perinteiset Gate-projektit ja Scrum mahdollistamaan kokeiluja ihan koko projektia tarvitsee tehdä Scrummeille ja niin edelleen. Voitte lukea tämän mielenkiintoisen kommentin tuolta, mutta otetaan vielä toi mittariasia tähän. Joo, on luotu. Siis meillä on siis Salesforce CRM:nä ja sieltä löytyy suhteellisen hyvät valmiit palikat, millä pystyy tätä muutosta seuraamaan. Toki ollaan luotu siinä omiakin mittareita, mutta tästä katsotaan kuukausittain ja sitten niistä tehdään sitten yhteenvetoa meidän eri liiketoiminta-alueiden vetäjille ja tutkimusalueiden vetäjille. Hyvä. Seurataan tarkasti. Kiitos Terhi, kiitos Mikko, kello on 10. Lopetetaan meidän webinaarinauhoitus tähän ja